No niin, hyvää päivää. Tänään olisi sitten se päivä, kun tehdään yhteistyötä Temun kanssa. Tässä olisi ensimmäinen paketti nyt ja esitellään vähän näitä, mitä ollaan sitten sieltä lähetetty mulle ja tälleen. Tosiaan ensimmäinen yhteistyövideo koskaan, mitä on tehnyt, niin tässä tulee nyt kaksi videoa tänne YouTuben puolelle ja sitten sitä rataa. Mutta ei mitään, hei, lähdetään pikkuhiljaa katsomaan, mitä tuli ja tolleen. Ei mitään, lähdetään aukaisen pakettia ja... No niin, eli ensimmäisen paketin vuoro. Katsotaan, mitäs täällä on. Täällä on tällainen polkupyörän juomateline. Oikein kiva värinen ja tolleen. Mulla ei ole tuossa pyörässä ollenkaan telinettä, niin mukava katsoa, että minkä laatuinen on. Pistetään paikalleen sitten vielä ja saadaan paketti auki. Elikkä oikein hyvä tuntunen. Pistetään paikalleen ja katsotaan lisää. Eli ruuvit auki. Oikein mukavan olonen tää meidän juomateline. Todella hyvä. Hyvän näköinen on siinä. Kyllä kelpaa. Tämmöset sit tosta paketista tuli, että mä kasasin nää kahvat tähän paikoilleen. Todella hyvän näköiset on nää buuat. Tarttumaton pinta ja sitten kokonaisleveys oli 41 senttiä ja tää oli joku 30 jotain. Ainakin lähelle 30. Tukeva olone. Ei väänny mihinkään suuntaan, kun vääntelee. Todella hyvä. Pistetään tää kans testiin tossa noin. Niin. Saadaan hyvät muhennukset aikaiseksi sitten. Mulla on vähän semmonen idea tässä, että mä voisin kokeilla tota silleen, pistäis tähän toiseen jotain niinku hiilihydraattipitoista, vaikka jotain perunaa tai jotain, ja sit toiseen vaikka tekisi jonkun lihapata tähän toiseen, vaikka tekisi sitten samaa aikaa. Ja tosiaan tuli kaksi tohon samaan pakettiin näitä.
näitä vuokia, niin ei ollut kallis. Oli joku, mitäs mä valehtelisin, joku parinkymppiä taisi olla vai? Ei ollut varmaan sitäkään, mutta todella hyvä hinta. Sitten mennään seuraavaan. Tosiaan tämmönen 3 eri kokosta tällaista niinku kippaa tässä paketissa ja ihan ok kokonen tämmönen lävikkö mukana tässä näin, että saa nesteet valutettuun, niin pystyy hyvin tekemään joku hyvä salaatti ja tälleen ihan hyvä. Hyvä olone kippa-chydem. Tosiaan tulee kyllä käyttöön varmaan salaatin teossa paljon sille, että pesee ja tolleen pilkkoon, niin pistää suoraan tänne ja saa hyvin niin kuin puhdeltua vedet pois ja sitten siirtää pääkippoon tai ehkä pitää joku pienen salaatin vaikka näissäkin. Mutta ihan ok, tääkään ei ollut kallis, tää on joku ihan 2 euroa paikkeilla, niin todella hyvä. Ja sitten on seuraavan paketin vuoro tässä kohtapuoliin, niin katsellaan sitten lisää. Kyllä komiat syksyn kelit ollut tossa noja. Syksyiset kelit ollut tuossa. Aamusi on aika kylmä, kun on lähtenyt polkemaan töihin päin. Mitäs täältä löytyykään? Tässä olisi tämmönen lamppu. Tän sai jonnekin kaappiin kiinni ja tulepas nyt. Sitten täällä on tämmönen johto, USB-johto. Okei. Eli tämmönen täältä tuli. Joo, annetaan tän nyt ladata ja katsotaan sitten. Sitten myöhemmin siinä oli pari tämmöstä saa kiinnitettyä sitten, kato tonne jonnekin kaapin ylös ja sit tuli tällaiset aurinkolasit. Kolme kappaletta. Ihan hyvän näköiset on kakkulat. Kyllä. Kyllähän nää sopii hyvin. Siinä on 1 kakkulat ja siinä on toiset. On nää kyllä ihan jees. Nää oli mun mielestä siistimmät vielä nämä seuraavat, mitkä täältä tulee. Niin mun mielestä jotenkin hieno toi heijastuspinta tossa lasissa. Tällaiset. Joo. Kyllähän tämmösen passaa.
Kyllä tommosia kehtaa käyttää jo. Joo joo. Mitäs muuta täällä on? Niin. Tää oli kans mielenkiintoinen. Täällä on tämmönen. Saa polkupyörään kiinnitettyä puhelimen kiinni. Mulla on roskis nyt vähäksi aikaa tuolla lattialla. Noukitaan ne sit myöhemmin. Elikkä tämmönen. Kyllä on hyvän näköinen. Sit saa niinku tuolla on vielä tommonen takaseinä, että saa niinku kameran kuvaakin. Juu. Sit saa johtoa tuolta. Tosta aukastuu ja noin. Sit sinne saa kato puhelimen tonne noin. Katotaas tota. Nyt on näytetty lamppuja, lasit ja toi. Ja sitten polkupyörän hommia vielä. Tommonen. Polkupyörän valo. Ladattava. 1200 patterinki. Ihan hyvä. Kyllä on niinku aika kirekas kumminkin. Toimii kyllä ihan niinku moitteetta. Sit saa kumpaakin tota tuon. Oikein hyvän tuntunen kyllä. Välkkyvä ja sitten toi tässähän on niinku tää metallikuorenkin tässä. Näyttäis vähän lähempää toi metallikuorinenkin tää bike lightti. Ihan hyvä tavara ollut kyllä. Mä uskalsin tän nyt tehdä tää yhteistyövideo sen perusteella mitä mä oon tilannut ja kaikkea, niin en oo kyllä joutunut pettymään kertaakaan. Ollut kyllä laadukasta tavaraa. Ja sitten tällainen. Tällä pystyy kaikkea sit vähän pilkkomaan ja perunaa slaissaamaan ja tollanen. Tää oli kyllä niinku todella mielenkiintoinen. Joo. Kyllä. Tuolla on paljon tommosia erilaisia teriä. Niin. Se oli semmonen. Sitten on tämmönen juiseri. Elikkä pystyy niinku vähän niinku tehosekooti. Multifunktioni. Kaiken näköisiä hedelmiä ja kaikki tommosia juomia pystyy tekemään. Ja siellä on kaikkea korkkia ja hippoa ja taas vähän laturia ja ei niinku yhtään hassummaa olonen tää. Kaksi tämmöstä kuppia. Ihan laadukkaan oloinen kyllä tääkin
Sitten tää kiehetään tähän. Joo. Ihan hyvä olone. Täytyy sit pistää testiin ja tässä on tämmönen kansi vielä tähän. Tämmönen, että pystyy sit juomaan tosta noin ja oikein jees. Mitäs täältä sit löytyy? Kuulokkeet. Nappikuulokkeet. Tällaiset. Pahin chipaletta ja taas on vähän latuja ja G9S True Wireless Headset. Latauskotelo ja näitä voitais sit vähän testailla tossa seuraavalla videolla. Heti lähti niinku lataamaan. Oikein hyvä olonen kyllä. Ensi video semmoseen testivideo näille ja sitten on tämmöset Headponet Wireless Headset. Oi. Nää on oikein hiljentää muuten aika paljon tota ääntä. Hyvä olonen. Hyvän kuulonen ääni oli, kun pisti päälle tuo. Joo, testataan vielä tätä näitä kuulokkeita ja sitten seuraava video arvostellaan vähän ja joo, oikein hyvä oloset toimii. Täällä olisi tota otsalamppua. Aika kirkas. Toimii kyllä. Ei ole ihan niin kirkas kuin toi oli toi polkupyörän toi valo, mutta voi olla, että kun lataa vähän, niin voi olla, että nääkin sitten pistetään testiin. Sitten tää tulee olemaan käytössä kanssa. Tällainen. Sellainen valokosipuli. Kuristi. Joo. No niin. Täälläkin sitten kaikki tämmösiä päitä ja vitsi, tää on hyvä olonen. Tämmönen. Oi oi. Kaikki näitä sit testaillaan ja tehdään tästä nyt tää ensimmäinen video ja sitten toiseen videoon testiä ja tommosta, niin oikein tyytyväinen on näihin ja vaikuttaa jo todella hyvin tänään kaikin puolin, niin innolla ootan, että pääsee testaamaan ja kuvaamaan. Mut ei mitään, hei, kiva jos katsoit videon, niin
kiva, että olit mukana ja katsomassa, niin kaiken kaikkiaan nämä kaikki maksoi joku, tai ei mulle maksanut, mutta se oli 110 euroa noin. Kaikki nämä tavarat, mitä tänään käytiin läpi, niin. Hienon näköinen kyllä tää kone. Ei mitään, hei. Näihin kuvia tunnelmiin. Se on moro.